Oikein hyvää iltaa ja arvoisat valtuutetut ja kokousta seuraamassa olevat. Ensimmäisenä haluan toivottaa oikein paljon onnea meidän seudun uusille kansanedustajille, Sanni Granlaasoselle ja Sirkka-Liisa Anttilalle. Hienoa meidän seutu jatkaa vahvaa edustusta eduskunnassa. Ja sitten mennään kohtaan numero 7, kokouksen järjestäytyminen. Ja pyydän, että varajäsenet nostavat kätensä ylös, jotta mahdolliset viime vaiheen muutokset voidaan toeta. Sä sait. Ja sitten toimitetaan nimenhuuto. Pyydän kaikkia painamaan äänestyskoneen läsnäolopainiketta. Voidaan todeta, puuttuuko meiltä oikeasti joku? Selvä. Todetaan, että meillä on 42 valtuutettua paikalla ja yksi poissa. Tästä kokouksesta on ilmoitettu kuntalain ja valtuuston 28.1.2013 tekemän ilmoitusmenettelyä koskeneen päätöksen mukaisesti. Kuulutus on julkaistu kaupungin julkisten kuulutusten ilmoitustaululla 10.4.2015 ja kaupungin internetsivuilla 10.4.2015 sekä Forssan lehdessä 12.4.2015. Kokouksen asialista on pidetty ilmoitustaululla nähtävänä 15.4.2015 alkaen. Esityslista on julkaistu kaupungin internetsivuilla 16.4.2015. Totean, että valtuuston kokous on laillisesti koolle kutsuttu ja päätösvaltainen. Valitaan pöytäkirjan tarkastajat. Tarkastusvuorossa ovat valtuutetut Ossi Stenholme ja Mikko Suomi, varalla Ritva Vastaväki ja Tiina Tuomisto. Ehdotan, että pöytäkirjan tarkastajiksi valitaan Ossi Stenholm ja Mikko Suomi. Pöytäkirjan tarkastuspäivä on 23.4.2015. Hyväksyttäneen, hyväksytään. Asia numero 7 on loppuun käsitelty. Mennään kohtaan 8, keskusvaalilautakunnan jäsenen vaihdos. Ja siellä meillä on kaupunginhallituksen päätösehdotus, jossa valtuusto 1 toteaa Markku Timgren Marttiinin paikkakunnalta muuton seurauksena menettäneen vaalikelpoisuutensa keskusvaalilautakunnan jäseneksi. Ja 2 valitsee hänen tilalleen keskusvaalilautakunnan jäsenen lautakunnan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan keskustelun asiasta. Valtuutettu Tuula Forsblom. Perussuomalaiset esittää paikalle Jari Kantelusta. Anteeksi, nyt mä en kuulu nimeä. Jari Kantelus. Selvä. Ja keskustelu asiasta päättyy. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt tehdyn päätösehdotuksen, että Jari Kantelus valitaan Markku Timgren Marttiinin sijalle keskusvaalilautakunnan jäseneksi. Asia numero 8 on loppuun käsitelty. Asia numero 9, Hämeen päihdehuollon kuntayhtymän purkaminen. Ja siellä meillä on kaupunginhallituksen päätösehdotus, jossa valtuusto hyväksyy kaupungin osalta liitteenä olevan Hämeen päihdehuollon kuntayhtymän purkamista koskevan sopimuksen. Avaan keskustelun. Keskustelua ei synny, se päättyy. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt tehdyn päätösehdotuksen. Asia numero 9 on loppuun käsitelty. Mennään kohtaan 10. Pöytyän kunnan eroaminen Loimihämeen jätehuolto Oy:n toimialueesta ja Forssan kaupungin jätelautakunnan jäsenyydestä. Ja siellä meillä on päätösehdotuksena, että kaupunginhallitus, että valtuusto merkitsee tiedoksi Pöytyän kunnan eronneen Loimihämeen jätehuolto Oy:n toimialueesta ja Forssan kaupungin jätelautakunnan jäsenyydestä. Keskustelu asiasta alkaa. Keskustelua ei synny, se päättyy. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt tehdyn päätösehdotuksen. Asia numero 10 on loppuun käsitelty. Mennään kohtaan 11, hallintosäännön muutoksia. Ja siellä meillä on kaupunginhallituksen päätösehdotus, että valtuusto hyväksyy hallintosääntöön liitteenä olevat muutokset 1.5.2015 alkaen. Keskustelu asiasta alkaa. Valtuutettu Eino Järvinen.
No niin, nyt se meni päälle. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Hallintosääntö on muutettu vähän viikkelään tämän tästä. Eikö kaikki pysy aina perässäkään oikeastaan, kun hallintosäännöä muutetaan? Hallintosäännön muutamisessa pitäisi kyllä huomattavasti olla varovaisempi, ettei ei ihan jatkuvasti ole tarvetta, pitäisi olla muuttaa sitä. Tässäkin hallintosäännössä siirretään sitten, että kaikki huomaa, jos on jonkun jäänyt huomaamatta, niin siirretään valtaa edelleen valtuustosta pois, hallituksesta pois. Siirretään virkamiehille valtaa. Eli jos tätä mennään jatkuu, hallintosäännön muutokset, niin seuraavana, että jossain vaiheessa tulee varmaan esitys, että valtuusto lopetetaan, vaikka se onkaan lakisääteinenkin, mutta kumminkin näyttää siltä, että tässä kaupungissa on ruvennut puhaltaan sellainen puhuri, että luottamusmiehiä ei enää tarvittaisi, vaan virkamiehet hoitaisi kaikki tämmöiset niin sanotut tehtävät, missä tässä kaupungissa liikutaan. Keskustelu asiasta näyttää päättyneen ja voidaan todeta, että valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt tehdyn päätösehdotuksen ja asia numero 11 on loppuun käsitelty. Asia numero 12. Vanhan puuvillamakasiinin säilyttämistä ja tulevan käytön ideointia koskeva valtuustoaloite. Ja siellä on kaupunginhallituksen päätösehdotus pohjalla, jossa valtuusto merkitsee yllä olevan selostuksen tiedoksi ja toteaa valtuustoaloitteen tulleen loppuun käsitellyksi. Keskustelu asiasta alkaa. Keskustelu asiasta päättyy ja valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt tehdyn päätösehdotuksen ja asia numero 12 on loppuun käsitelty. Asia numero 13. Matkun koulun liikuntatilan lähiliikuntatilana käyttämistä koskeva valtuustoaloite. Käsittelyn pohjana on kaupunginhallituksen ehdotus, että valtuusto merkitsee edellä olevan selostuksen tiedoksi ja toteaa valtuustoaloitteen tulleen loppuun käsitellyksi. Keskustelu asiasta alkaa. Ja päättyy. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt tehdyn päätösehdotuksen ja asia numero 13 on loppuun käsitelty. Asia numero 14. Turuntien ja Munkinaisten tien risteyksen liikennöitävyyden parantamista koskeva valtuustoaloite. Ja siellä on kaupunginhallituksen päätösehdotus, että valtuusto merkitsee yllä olevan selostuksen tiedoksi ja toteaa valtuustoaloitteen tulleen loppuun käsitellyksi. Keskustelu asiasta alkaa. Valtuutettu Pekka Murtolahti. Arvoisa puheenjohtaja, kun tämän paperin luin, niin tuli mieleeni Väinö Linnan Tuntematon sotilas. Siellä vanhalla vähän nälissään oli ja meinasi, että luuleeko herrat, että tällaisella ruoka-annoksella pärjätään, niin Lahtinen sitten vähän lohdutti, että ei ne mitään luule, ne tietää. Ne on laskenut kalorit, taikka mitä ne on, jota siinä syömisessä pitäisi olla, ja menes valittaa nälkäs, niin lyödään semmoinen rätin kieteen, että odistetaan, sulle ei voi olla nälkä. Kiitos. Kiitos ja keskustelu asiasta näyttää päättyneen. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt tehdyn päätösehdotuksen. Asia numero 14 on loppuun käsitelty. Asia numero 15. Vapaaehtoista koiraveroa koskeva valtuustoaloite. Ja siellä meillä on päätösehdotuksena kaupunginhallituksen esitys, että valtuusto merkitsee yllä olevan selostuksen tiedoksi ja toteaa aloitteen tulleen loppuun käsitellyksi. Keskustelu asiasta alkaa. Valtuutettu Mikko Suomi. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Tässä vaiheessa on kai yleensä ollut tapana sanoa muutama sananen. Kiitos virkamiehillä aloitteen käsittelystä. Hienoa huomata, että asiat kyllä etenee, kun kärsivällisesti hetken odottaa. Hiukan nyt kyllä jää kaihertaan toi koiraveron poisputoaminen asiasta. Olisihan sen voinut vaan asettaa ja ottaa käytännöksi, että sitä ei seurata, kuka ei maksa. Ja se, kuka maksaisi, saisi postissa hienon pikku avaimenperän tai jonkun muun vorssa-aiheisen kiluttimen, jonka voisi mustin pantaan laittaa roikkumaan. Niin kaikki näkisi, että jaha, toikin maksoi tämän vuoden koiraveron, kai mäkin si. Olisi sillä varmaan katettu ainakin noi vuosittaiset käyttökustannukset, mutta jos se raha kaupungille kelpaa, niin ei sitten. Hyvä asia kuitenkin on, että koirapuisto tulee ja toivottavasti nousee pian käyttökuntoon.
Se tekee hyvää sekä alueen koirille että niiden omistajille. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Ilkka Joenpalo. Niin, arvoisa puheenjohtaja, tämä on aika mielenkiintoinen aloite siinä mielessä, että esitetään vapaaehtoisen veron maksamista suomalaisille, jotka ovat yhtä vastenmielisesti maksamassa niin vapaaehtoisia kuin pakollisia veroja ja yrittävät keksiä keinoja kiertää veroa, niin että joku pankinjohtaja lähtee Tukholmaan veroja karkuun, joku pörssijohtaja lähtee Portugaliin veroja karkuun, mutta en tiedä, minne nämä vapaaehtoisen koiraveronmaksajat olisivat lähteneet karkuun, jos oltaisiin vero säädetty. Ehkä jonnekin. Olen itsekin astunut useamman kerran sellaiseen tuotteeseen, josta forssalaiset yleensä tapaavat kirjoittaa ja keskustella lyhyillä palstoilla. Sanon suoraan, että ei se mikään mukava tunne ole, kun astuu siihen ja se jää kengänpohja ja tulee sisällä asti, mutta siitä huolimatta olkoon koirat siellä, missä ovat ja fiksut omistajat kokoavat jätökset pois, ne teivät tuu ihmisten kenkiin. Vapaaehtoinen vero, mielenkiintoinen ajatus. Kiitos. Keskustelu asiasta näyttää päättyneen. Anteeksi vielä, valtuutettu Janne Vuorenmaa, en kerinnyt kopauttaa vielä nuijaa pöytään. Arvoisa puheenjohtaja, vanhana viherlaitoksen työntekijänä, niin kyllä se on tärkeää, että meillähän on täällä tosiaan katupuolen, niin siellä on viherlaitoksella, niin pyritään niitä kakkeleita tosiaan lisäämään varmaan, että meillä olisi, toivotaan, että koirien omistajat olivat vastuullisia heidän jätöksistänsä, näiden lemmikkiensä jätöksistä. Meillä on tosiaan, yritetään varmaan lisätä niitä kakkeleita. Kiitos. Kiitos. Ja nyt keskustelu asiasta päättyy. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt tehdyn päätösehdotuksen. Asia numero 15 on loppuun käsitelty. Asia numero 16. Linikkala osayleiskaava. Siellä meillä on pitkä käsittelypohja ja nyt sitten kaupunginhallituksen päätösehdotus, jossa valtuusto hyväksyy Linikkala osayleiskaavaa koskevan ehdotuksen 18. helmikuuta 2015. Keskustelu asiasta alkaa. Ja päättyy. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt tehdyn päätösehdotuksen. Asia numero 16 on loppuun käsitelty. Mennään kohtaan 17. Lyseokadun ja Loimioen välissä olevan tontin ostaminen Renor Oy:ltä. Ja siellä meillä on pohjana kaupunginhallituksen ehdotus, jossa valtuusto hyväksyy, että kuluvan vuoden talousarvion investointiosaan maa- ja vesialueet kohtaan otetaan kauppahinnan maksamiseen tarvittava 100 000 euron määräraha. Ja tämä keskustelutti, että mistä määräraha otetaan, niin kaupunginjohtaja käyttää tässä pienen esittelypuheenvuoron. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, tietenkin on todennäköistä, että me joudutaan käyttämään lainarahaa, mutta tässä vaiheessa investointisuunnitelmassa on sisällä esimerkiksi sellaisia osakkeiden hankintaan varattuja määrärahoja, jotka välttämättä ei tule toteutumaan, joten tähän rahoituslaskelmaosaan pystytään tarkemmin ottamaan sitten kantaa mahdollisella talousarviomuutoksella syksyllä tämä kokonaisuus tiedossa. Hyvä. Ja näin keskustelu asiasta alkaa. Päättyy. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt tehdyn päätösehdotuksen. Asia numero 17 on loppuun käsitelty. Asia numero 18. Rautatien katua koskeva kaupungin ja Asunto Oy Koskenmatin välinen maankautto ja käyttö- ja luovutussopimus. Siellä meillä on kaupunginhallituksen päätösehdotus. Valtuusto hyväksyy, että kuluvan vuoden talousarvion investointiosaan maa- ja vesialueet kohtaan otetaan kauppahinnan maksamiseen tarvittava 1420 euron määräraha. Ja keskustelu asiasta alkaa. Ja päättyy. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt tehdyn päätösehdotuksen. Asia numero 18 on loppuun käsitelty. Mennään kohtaan 19. Opettajan virkojen nimikemuutoksia. Ja siellä meillä on kaupunginhallituksen päätösehdotus,
jossa valtuusto muuttaa 1.8.2015 alkaen keskuskoulun sijoitetun lehtorin viran nimikkeen luokanopettajan viraksi, yhteislyseon sijoitetun lehtorin viran nimikkeen päätoimisen tuntiopettajan viraksi, yhteislyseon sijoitetun oppilaanohjauksen lehtorin viran nimikkeen opinto-ohjaajan viraksi. Keskustelu asiasta alkaa. Keskustelu ei synny, se päättyy. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt tehdyn päätösehdotuksen. Asia numero 19 on loppuun käsitelty. Mennään kohtaan 20. Vesihuoltoliikelaitoksen vakanssijärjestely. Ja siellä meillä on kolmiosainen päätösehdotus, jota en lähde nyt lukemaan kokonaisuutena, vaan asian käsittely. Avaan keskustelun tältä pohjalta. Valtuutettu Janne Vuorenmaa. Puheenjohtaja. Joo, tässä on ihan hyvää menettelyä sinänsä käytetty, että meillä on kaupungissa henkilö on pätevöitynyt kouluttautunut sinne samalla tähän rooliin. Samaa menettelyä tapaa voidaan tietysti ehkä toivoa, että jossain muissakin työhommissa kaupungilla noudatettaisiin sillä tavalla, että tässä ihmisiä on, jotka on ollut kaupungilla, tässä eläköityy kuitenkin joistain tehtävistä kaupungilla työntekijöitä, että jos sinne kouluttautuu samalla ja pätevöityy vanhempien työntekijöiden ohjauksella. Kiitos. Kiitos. Keskustelu asiasta päättyy. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt tehdyn päätösehdotuksen ja asia numero 20 on loppuun käsitelty. Ja sitten meillä on ilmoitettu kahdesta aloitteesta, joista ensimmäisen tulee lukemaan Ilkka Joenpalo. Niin arvoisa puheenjohtaja, valtuustoaloite kaupungin valtuustolle. Pysäköinnin rajoittaminen ja siihen liittyvä valvonta otettiin aikoinaan käyttöön yrittäjien aloitteesta. Tuolloin se oli perusteltua. Nyt tilanne on muuttunut oleellisesti. Keskustassa on suuri määrä tyhjiä tai vajalla käytöllä olevia liikekiinteistöjä, ja se heijastuu pysäköintipaikkojen käyttöön. Paikkoja on vapaana runsaasti. Vain joinakin erityisenä päivinä on torin läheisyyden pysäköintipaikoilla ahdasta, mutta silloinkin lyhyen kävelymatkan päässä on tilaa. Meillä on keskustassa puutetta yrittäjistä, ei pysäköintipaikoista. Tarve ohjata pysäköintiä valvonnalla ja sitaateissa pysäköintisakolla on tarpeeton. Sillä vain ärsytetään keskustan liikkeessä asioivia, erityisesti silloin, kun lappu tulee, vaikka vieressä on vapaita ruutuja. Tällainen ei lisää kaupungin vetovoimaisuutta ja saattaa ohjata asiointia muualle. Tämä ei toteuta strategiamme perushenkeä, lainaus, tykätty Tyykikylä, pikemminkin päinvastoin. Pysäköinninvalvojaa emme syyllistä. Hän suorittaa tunnollisena henkilönä tehtäväänsä ja siitä hänelle tunnustus. Mutta pysäköintivalvonta on tullut tarpeettomaksi. Siksi me allekirjoittaneet esitämme, että kaupunginhallitus ryhtyy toimiin niin, että pysäköinnin valvonta lopetetaan 1.6.2015 alkaen. Mutta jos tulee tarvetta, esimerkiksi niin, että keskustan tyhjät liiketilat täyttyvät, otettakoon valvonta uudelleen käyttöön, jos se silloinkaan on tarpeellista. Edellytämme myös, että nyt pysäköinninvalvontaa suorittaneelle henkilölle osoitetaan ammattitaitoaan ja koulutustaan vastaava tehtävä kaupunkikonsernista. Forssassa tänä päivänä ja joukko valveutuneita valtuutettuja alla. Kiitoksia. Aloite lähetetään kaupunginhallitukselle valmisteltavaksi. Ja seuraavan aloitteen tulee lukemaan Emmi Lintonen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Valtuustoaloite Forssan esiopetuksen järjestämisen uudelleen valmistelusta. Kasvatus- ja tulevaisuuslautakunta on päättänyt siirtää kaikki esikoululaiset samaan yksikköön Kehräämölle Loimijoen varteen. Näin suuresta periaatteellisesta palvelurakenteen muutoksesta olisi pitänyt keskustella valtuustossa.
Kaupungin talousarviokäsittelyn yhteydessä ajatusta ei esitelty mitenkään, eikä siihen siksi ole varattu määrärahoja. Sivistys- ja tulevaisuuslautakunta ei voi tehdä tällaisia avoimia päätöksiä, joissa kustannukset tulevat ilmi vasta jälkikäteen. Sivistys- ja tulevaisuuslautakunta ei myöskään voi tehdä päätöksiä tekniselle toimialalle kuuluvista määrärahoista, vaan sen tekee yhdyskuntalautakunta. Lautakunta, jota ei ole vielä kertaakaan kuultu esikoululaisten keskittämisprosessin aikana. Esikoululaisten keskittämiselle ja eristämiselle ei ole mitään pedagogista perustetta. Saman mallin mukaisesti olisi tehtävä ekaluokkalaisten koulu, tokaluokkalaisten koulu ja niin edelleen. Forssassa pitäisi pyrkiä siihen, että lapset saisivat käydä esikoulua mahdollisimman lähellä omaa kouluaan. Myös OAJ korostaa sitä, että varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen on muodostettava yhtenäinen kasvatusjatkumo, ja uudessa esiopetussuunnitelmassakin todetaan, että esiopetuksen tehtävä on olla yksi osa oppimisen polkua. Keskittämismalli romuttaa esi- ja alkuopetuksen välisen yhteistoiminnan kokonaan. Kaupunginhallitus ei ole pyynnöstään huolimatta saanut kunnollista selvitystä siitä, miten hoidetaan liikennejärjestelyt, kuljetukset ja ennen kaikkea lasten turvallisuus. Asiassa olisi ollut tärkeää kuulla asiantuntijana myös lasten vanhempia ja päiväkotien henkilökuntaa. Vaadimme esiopetuksen järjestämistä koskevien suunnitelmien uudelleen valmistelua. Ja aloitteen on allekirjoittanut lisäkseni 15 valtuutettua. Kiitos. Ja aloite lähetetään kaupunginhallitukselle valmisteltavaksi. Ja onko vielä jollakulla? Minun tietoon ei ole tullut muita aloitteita, mutta jos jollakulla vielä on, niin käsi pystyyn. Ei näy, joten voidaan todeta, että valtuuston pöytäkirja tarkastetaan 23.4.2015 ja pidetään yleisesti nähtävänä 24.4.2015. Valtuuston kokous on päättynyt. Hyvää kotimatkaa kaikille. Joo.